Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Tänään ollaan voiceoverin parissa ja syy siihen löytyy pelikaveristani Herr Oberstista. Hän on oikein hurjana nytten ja tehnyt aikamoisia tuloksia. Ja pyysin häntä lähettämään minulle hänen replayinsä. Ja uskon, että tässä on paljon mielenkiintoista katsottavaa. Kysyin häneltä, että no, miten kävi, mikä tilanne, niin kehui, että kun panokset loppu kesken. Eli arvattavissa on, että nyt varmasti tapahtuu ja tulee tilanteita ja niin edelleen. Niin mikäs tämä kartta nyt? Tää on joku... muista ikinä ulkoa näitä. Mehän ollaan jossain Vietnamissa vai mikä tää on? Sen tyyppinen tää oli. Ja nythän meillä näkyy sitten toisin kuin normaalisti. Tämähän on realisti tank battle ja Perstihän ei noita näe noita vihollisen merkkejä, mutta me nähdään. Siinähän menee ensimmäinen. Ja se on jo Persti lähtee tähtäimessä. Nyt lähtee. Noin. Siitä lähti koulutus liikkeelle. Ensimmäinen down. Panzer 2C on tulossa sieltä. Elikkä Panzer 2 käppi. No niin, se Perstikin huomasi, että sieltä ammutaan. Hyvä. Toinen tappo. Siinä ei mennyt kauaa nokka tuhissu kuin kaksi tappoa. Eli Persti vetää M8 tää nyt sitten on. Kolmas. Tohon se sai pikkusen osumaa. Neljäs, hyvä. Yhtä vajaa S. Ois jo valmiina. Oikealta kuoli kaveri. Nythän me nähdään, että mikä Persi kattelee, niin siellä tällä hetkellä näy vihollisia, paitsi mikäs... Viholliset on tällä hetkellä tuolla enemmän vasemmalla, siltä näyttäisi, koska muuten mehän nähtäisiin ne tästä. No siellä on joku spoonas. Tosiaan mä pidän tän tänä players viewnä, että nähdään samat, mitä Persti on nähnyt. Siellä on pari vihollista. Siinä on Perstillä risti tuossa edessä ja numero 33, eli 33 S. Ja näyttäisi siellä olevan joku tommonen 6 kertaa tupla S. Eli silloin tuo hopeinen tähti ja sen alla 6, niin Perstin merkit siinä, että 6 tupla S ja 33 normi S. Kauhea määrä. Toivottavasti mä ymmärsin sen oikein. Mä muistelin, että se
on puhunut. No siellähän nyt näkyy, saadaanko me tästä se yksi S lisää Perstin kokoelmiin. Jaha, siellä takatietä tulee joku kaveri. Noin, siinä oli S. Se ei huomannut tuota Panzer 38 TA:ta siinä sen vasemmalla puolella. Nyt taisi huomata. Joo. Yksi vielä. Nohoi. Kuudes tappo on se kone. 6 minuuttia pelattu ja 6 tappoa. 7. Meni vähän ohi tuo yksi laukaisu. Ei ollut Perstin syy. Tuli vuoret eteen niin sanotusti. Siellä horoo näyttäisi tulevan tuo oikealla. Jaha, lentokone rupesi häiritteen Perstiä. Hyvin pääsi alta pois. Nyt se tuli se Panzer 4:nkin näkyviin taas uudestaan. Saisiko Persti sen nytten tosta? No saa. 8 tappoa. Sekin on jo ihan valtava määrä. Kyllä hyvä paikka. Vähän korkeammalle. Noin. 9-1 vielä niin tuplassa. Voi veljet. En muista, koska sittenkin on aikaa, kun itse on tämmöistä peliä saanut pelattua. Kymppi. Tuplas. Siihen ei mennyt kuin 8 minuuttia 20 sekuntia. Järkyttävää toimintaa. Eihän siellä tarvi omia sinisiä ollenkaan. Pistetään Persti vaan joukon johtajaksi ja koko joukkueen yksittäiseksi henkilöksi. Sitä horoa se ei nähnyt vielä ainakaan. Panzer 2C taas menee siellä. Hyvä. Vähän jäi taaks. Ei, että se kerkis pakoo. Siellä olisi taas siellä Panzer 4E. Ihan se kerkis ampuu Perstiä takasikki. Vähän sitkeä sissi toi Panzer 4. No niin, 11. Se kuoli, joo. No siellähän se horoo nyt sitten. No. Joo, ammu siihen perään, siellä peräs. Ammukset noin 12 tappoa. Hoho.
Siinä olisi jo moni ihmeissään tässä vaiheessa. Mutta selkeästi peliä on vielä jäljellä. Mihinkähän se persti oikein pystyykään? Merkinnät lisääntyy. Merkit lisääntyy. Tankkiin tohon eteen. Laitto epäsuoran sinne tuloaukkoon. Nyt se näki ton Panzer 2. Se on se sama, mitä se silloin aikaisemmin ampui. Se pakki vaikka, mikä ton nimi on? 13. Se oli hienosti ammuttu. Eihän, vaikka se sai osumaan tuossa äsken, niin mitään se ei ole kärsinyt silti. Nyt olisi niin kuin, sinänsä olisi kiva tietää, että paljonko tota vihollispelaajia on jäljellä. YKK4 5, 6, 7, 9, 10, 11, 11 on pihalla. Jäljellä on 1, 2, 3, 4. 4 pelaajaa jäljellä. Jassia joku jo. Eikö ne oppinut jo kantapään kautta, että tätä kautta on ihan turha tulla, että täällä on Herr Oberst ovenvahtina. It's a suicide tulla tätä kautta. Siellä olisi siellä. Hyvä se nyt se näki. Ai että se ei ihan näy tosta. Ajas vähän eteen. Jos ajaisi tuohon ylemmäksi, niin saattaisi. Juuri noin. Nyt se saattaisi se keni näkyä tuo. Kolmetoista ja puoli minuuttia mennyt taistelua. Nyt se näkyy siellä se. Ja 14. Perstillä olisi vielä 7 ammusta jäljellä. Siinä taisi käydä niin, että ammukset tosiaan loppuu ennen kuin viholliset. Ja 15. Jokainen laukaus on merkittävä. Eli tripla S. Sitten pojat vaan pelaa. Lähettäkää ihmeessä. Pistäkää YouTubeen videoita, jos sattuu tosiaan käymään vastaavanlaisesti, että tripla S. Ei ne ihan noin vaan yhtäkkiä tuu. Ne on aika tota kiven alla. Ja se, että pelaako low tieriä vai top tieriä, niin tietenkin mitä korkeampaa pelaa, niin sitä vaikeampaahan se on, mutta pelin pitää olla hauskaa. Ja juuri tämmöstähän low tieri antaa, eli se antaa sen mahdollisuuden, että onnistuu. 16 tappoa, 3 laukausta enää ammusta jäljellä. Nyt täytyisi
nytkö se näki sen Keniin? Ei nähnyt vielä. Sieltähän se ampu. Onko Keni ahne ja lähtee rynnään sieltä, niin rynnäköimään. Sittenhän se persti sen sieltä näkee, jos se tulee ton palmun takaa esiin. Nyt se liikkuu, se Keni. Se kuoli. Kuustusta tappoa. Kyllä siihen olisi hyvä lopettaa. Tämä rupeaa menee niin veriseksi taisteluksi, että oikein huonoa tekee. Sehän kauhea teurastus. Teurastus. 4 niitä vieläkin on. Aika kaukana ja nyt menee kyllä. Oi! 17 ja yksi laukaus jäi jäljellä. Siis ammus. Nyt varmaan Perstikin totesi, että ammukset käy vähän vähiin. Paljonko niitä vihollisia nyt vielä on? 1, 2, 3. Joo, 3 enää, 2. Seitsemäntoista. Ja pisteitä 3946 score. Se on järkyttävä määrä. En huomannut kysyä, Perstihän voi kommentoida sitten tähän videoon, että paljonko sait muuten leijonia ja paljonko tuli research pointteja. Mites noita nyt? 3, 4. 2 on lentokoneella ja 2 on tankilla. Siellä se Keni viehe, ei kuule siellä. Taitaa nyt käydä hullusti. No tässä vaiheessa tätä on muuta kuin lisää pisteitä, kun tulee vähän osumaan. Menee äkkiä yli 4 000 pisteet. No, se oli hyvä osuma. Nyt kun olisi vielä patruunoita, niin siinä olisi ollut kevyt saalis. No, vähän epäsuoraa siihen. Saisiko Persti sen vielä siitä tapettua? Nyt kyllä olisi kiire vaan hakee ammuksia. Kannattaa ottaa vasemman kautta, eli jos sä menet siihen päälle, niin se kyllä voi ampua siitä. Liiku! Huutaa Persti. Liiku! Liiku! Mä saan kuvitella sen tilanteen. Älä toppaa siihen, vai mitä se huutaa aina. Älä halvaannu. Aikasmoinen hieno matsi. Tosiaan täytyy sanoa, että herra tohtorikaan ei oikein välttämättä ihan tohon ilman järkyttävää säkää ja onnea onnistu. En on aika lähellä munkin ennätystä, ellei jopa parempi kuin mikä mun ennätykseni on. Mulla on kanssa joku varmaan 17, 16, 17 tappoa.
Mutta tota, tähän nyt ei muistaakseni ole Perstin oma ennätys kuitenkaan vielä, mutta oli lähellä ja jos ammukset olisi riittänyt, olisi varmaan tullut uusi ennätys. Tapettava olisi ollut ainakin se yksi siellä ja no siihen ne jäi. Eli 17 tappoa, 4000 skorea, 4068. Hassu, että peli vielä jatkuu, vaikka vihollisia ei enää oo. Tämän mukaan, ainakaan tämän listan mukaan ei ole. Tulikohan assistia sitten Kenistä? Taisi tulla. Aivan mahtava peli. Pistäkää mielipiteitänne, ajatuksianne alas kommentteihin tai kommentoikaa. Pistetään vähän vauhtia tuohon. Ja kertokaa, millaisia mahdollisia strikkeja teillä on ollut. Ja tietenkin Persti, jos muistat laittaa, että paljonko sait leijonia kyseisestä matsista. Ja olihan se aivan huippu. Ei olisi voinut parempaa olla. Mutta pitemmittä puheitta tämmönen tällä kertaa. Nähdään taas ensi kerralla. Se on moi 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 moi.